Muusikot äänessä on osa Muusikkojen liiton 100-vuotisjuhlaohjelmaa. Tämä on Radio Helsinki. Radio Helsingissä vieraana on Miikka Paatelainen. Hyvää päivää. Onko päivä ollut hyvä? Päivä on ollut ihan semi-okei, sanotaan näin. Herääkö muusikko aikaisin vai myöhään? Ikävä kyllä vanhetessa herää aika aikaisin, vaikka tekisi mieli nukkua tosi myöhään. Ja niin, no tänään olemme nukkumisesta puhuneet, mutta menemme suoraan asiaan. Eli kitara on instrumenttisi, mutta mikä oli ensimmäinen instrumenttisi ja kuka sen valitsi? Ensimmäinen mä aloitin soittamisen sillä, että mä piirtelin kanteleen takakanteen. Jossain vaiheessa mä käänsin sen kanteleen toisinpäin ja huomasin, että täällä on kieli. Wow, toi oli hieno muuten, että piirtelin kanteleen takakanteen. Joo, tikkuukkoja. Niin, mutta siis huomasit sä, että kuinka hyvät riimit sä vedit tosta, että sit kuitenkaan alkanut kirjoittelemaan sinne mitään. Ei valitettavasti sitä kykyä, että en ole niin tekstipainotteinen. Että. Hajotitko sen kanteleen? Ei, kyllä se on ehenä jossain päin maailmaa toivottavasti. Palataan näihin asioihin enemmän. Minkälainen musiikkioppilas olit koulussa ja mikä oli vahvuutesi koulussa? Musiikkitunnit ei kyllä vaikuttanut omaan uraan millään tavalla. Voin sanoa, että yhdelläkin musamaikalla oli viinipullo pianon takana, niin ei siitä paljon edennyt asiat. Musiikin opetus oli silloin vähän toisenlaista. Missä sitten otit oppisi? Ihan itse. Oli vaan, se lähti Broidin Landolasta, rupesin sitä soittamaan ja sitten piti saada tietenkin sähkökitara. Missä olet erityisen hyvä? Ja tämä erityisyys hyvä on sitä, josta kukaan ei tiedä. Mä oon erityisen hyvä feikkaamaan. Hän hymyilee. Hän on siis Miikka Paatelainen, kitaristi, joka on niin monessa meiningissä. Niin, tämä merkillinen ihmemies MacGyver. Mennään siihen asiaan tämän ensimmäisen kappaleen jälkeen, koska tämä Tuomari Nurmi on valitettava ampumavälikohtaus, eli se on Dumari ja Spuget-meininkiä, ja kerro, onko tässä nyt kaikki sitten ihan järkevästi kohdallaan tässä kappaleessa? Mä tykkään tästä raidasta tosi paljon, tätä oli todella hauska tehdä, ja tässä on Hande johonkin varasempaan runoon perustuva teksti, ja tätä oli tosi hauska tehdä, ja mun agenda tässä oli, että mä soitin Hillelän kanssa, niin kuin yritin soittaa aika yksi yhteen sen fillejä. Mm-hmm. Ja levy oli hauska tehdä, me oltiin treenattu paljon ja se oli helppo tehdä ja siltä kuulostaakin. Joutuiko sitä usein repeilemään niin kuin muusikko, kun yhtäkkiä huomaa, että mitä se laulaja oikein laulaa? No ei onneksi liian usein. Yleensähän sitä bändit, missä soittaa, niin sitä hymyilee sen takia, että joku tekee virheen. Se on se yleisin hymyn aihe, sillä on toivomuokassa. Eli nyt muistatte, kun menette keikalla ja huovatte. Mä myönnän avoimesti, jos mä hymyilen, niin joku on mukana, tai minä. Mutta tuossa oli ihmeelliset sanat, mutta sua on kutsuttu jo niin aikaa, kun mä tiedän, niin ihmemies MacGyveriksi. Onko tällä tekemistä jotain kitarapajan kanssa? Joo, on. Ja se oli 80-luvulla mun silloinen pomo. Toinen niistä, Antti Autio, keksi mulle tämän nimen, sanoi, että sä oot MacGyver. Antti sanoi myöskin munapääksi mua, mutta se onneksi... He's a nice guy, Antti Autio. Onneksi se MacGyver sitten tarttui. Mä en ollut koskaan nähnyt sitä sarjaa silloin. Mä olin, että mikä? Ja sitten siellä vaan niitä kitaroita korjaili sillä lailla niin intuitio pohjalta. Mikä on kummin asia, minkä olet rautalangasta vääntänyt? Voi, niitä on niin paljon. Siis että suoraan sanoen, että jos joku mulle kysyy jostain 2 viikkoa sitten tehdystä korjauksesta, niin mä enää muista sitä. Niin, kuuluisia tällaisia kitaramaakareita ja myöskin sitten tämmöisiä musa-alan tyyppejä. Esimerkiksi Topi Sorsakoskihan oli jo kova kaveri. Hän oli ennen kaikkea näiden vahvistin ja muiden asioiden. Oli erittäin. Siis, ja teki myöskin kopioita putkikompressoreista ja oikein lahjakas kaveri. Niin, kun sä olit jo 80-luvulla siellä, niin sä oot ollut kuitenkin nuori poika. Niin mites nämä Stardin starat tuli stikkaan niin kuin skittoi sinne ja tsekkaa, että pitäisikö mun ostaa uusi
Fender. Joo, joo, Andy käy vieläkin pajassa. Onko? Kyllä. Se oli aika hedelmällistä aikaa, että mä muistan silloin, oliko se nyt 80-luvulla kaartama, esimerkiksi pani päänsä sisään verhon takaa ja kysyi, että MacGyver, lähdetkö soittaa levylle? Mm-hmm. Eli se oli myöskin hyvin hedelmällistä, että sai hyviä tuttavuuksia. Ja kyllähän tuolla alalla suurin osa ihmisistä on hirveän kivoja. Mille levylle sitten päädyit? Lönnholmin Minä olen muistanut. No niin. Tuleeko hyvät grameksit vuosittain? Mä en soita sillä biisillä. Damn! No, siltä pohjalta. Mutta ootko tehnyt mitään tämmöisiä henkilökohtaisia laskelmia, että kuinka monella äänitteellä olet ollut tai siis niinku raidalla soittanut? Mä raitamäärää tiedän, mutta levymäärä on kai jotain 90. No niin. Se ei kyllä Heikki Laurilalle niinku riitä, niinku ei pärjää alkuunkaan, mutta kyllä se nyt jotain on. Niin. Et pärjää Irina Milanillekaan. En todellakaan. Mutta 80-90-luvulla niin oli semmoinen outo lintu kuin Pienet miehet, joo, niminen bändi. Ja on vieläkin. Niin, nimenomaan. Te olitte sellaisia vähän niin kuin ihmeellisiä hippejä siinä suomirokin niin kuin kuviossa, vähän niin kuin Amerikasta ottanut vaikutteet. Onko oikeassa? No joo, me oltiin itse asiassa aika poikkeuksellinen bändi sen takia, että me oltiin helsinkiläinen bändi. Mm. Siihen aikaan oli tällainen vakaa uskomus, että Helsingistä ei tule mitään hyvää bändejä. Mm. Että kaikki oli jostain Joensuun Tampere-akselilta. Olitteko menossa vallottamaan maailmaa? Ei todellakaan. Sekin oli tosi outoa. Niin, se vasta outoa oli. Enää se ei ole ihan niin outoa, onneksi. Mm. Mutta teidän musiikkinne oli ikään kuin tämmöistä amerikaanaa jo silloin. Se oli kyllä silloin, se kasarisoundi, niin oli aikamoinen niin kuin vastareaktio suoraan sanoen. Mm. Niin sanottu kesypoikkeus. Niin, kesy. Mutta nyt vinyylilevy on julkaistu Svartilta ja tämä on uutta musiikkia, Järnefelt, Paatelainen ja Valon kajoa. Eli olet Jäky Järnefeltin kanssa tehnyt, onko tämä ihan kaksistaan tehty platta? Joo, se on saanut alkunsa 7 vuotta sitten. Eli pikkuhiljaa? Pikkuhiljaa. Itsellä on aika hektistä välillä tämä keikkailu, duunielämä, niin sitä sitten pitää siinä väleissä yrittää saada tehtyä. Ja sitten se vaan löysi muotonsa jossain vaiheessa. Ja onneksi löytyi hieno levyyhtiö. Itse asiassa ainoa levyyhtiö, mitä me lähestyttiin, eli Svart. Koska se henki oli jotenkin siinä heti oikein Svartissa ja dikkaan siitä meiningistä. Ja kyllä se tuntuu todella omituiselta, että se levy on nyt tässä. Näin on. Merkillisyyttä myös tähän lisää tietysti se, että Jäky Järnefeltillä on paha tinnitus, joka on tullut Kiinan pommista vai mistä se oli? Se on tullut monesta eri seikasta. Siihen liittyy ihan siis armeija-aikainen tykki ja pamaus ja kaiken maailman haulikolla ampumiset ja moottoripyörällä ajelemiset. Ja se vaan on pahentunut koko ajan ja se myöskin lopetti meidän pienten miesten toiminnan, siis sellaisen aktiivitoiminnan. Mm. Eli nyt sitten kuitenkin te olette tätä levyäkin esittämässä. Joo, kyllä meillä on pari keikkaa tulossa. On Svartin sellainen ilta tuolla Tenhossa, onko se nyt 12.10. Ja sitten ensi vuoden helmikuussa ollaan tuolla Live-Labissä. Nyt sun pitää kuitenkin, kun tämä on muusikkohommia, niin kertoo ne nyt kaikki ne soittimet, mitä sul niin kuin silleen on. Vai onko se ihan mahdotonta? Paljonko niitä on? Ikävä kyllä mä en ole laskenut. Se on aika huolestuttava merkki. Mutta siis tuolla levyllä, tällä Järnefelt Paatelainen levyllä on käytetty ainakin tietenkin kitaraa, pedalstiiliä, sassia. Se on turkkilainen sähkösassia ja sitten kontrabassoa, resonaattorikitaraa. En mä edes muista, mitä kaikkea siinä on käytetty. Mutta periaatteessa, jos siinä on kielet, niin se on sulle se sama kantele, jonka takakanteen piirteet. Joo, kyllä siis kielisoittimet on sellainen, että mulla on balalaikka ja maniska ja niin kuin, että mitään kosketin soitita mä en osaa soittaa, mutta
kerroit kuitenkin se salaisuuden, mitä varten sä osaat niitä soittaa. Sä imitoit niitä, kuten sä imitoit tuossa kappaleessa lopussa kuultiin se jousi-sovitus, niin sen sä olit tehnyt lap-stiilillä. Joo, itse asiassa alun perin mun piti soittaa se tereminillä, koska mä myöskin soitan tereminiä, mutta se osoittautui liian hankalaksi sillä lyhyellä terenin treenausmäärällä, mitä nyt on viime vuosina ollut. Se on aika vaativa soitin. Niin sitten mä vaan niin kuin imitoin sitä lap-stiilillä. Jarmo Saari taitaa olla tereminin tällä hetkellä hyvin hallitseva herra. Joo. Ainakin se soittelee kovasti sitä. Ja itse asiassa tässä tulikin nyt, ajattelinkin, että tereministä tuli mieleen, että oliko se nyt sitten Teremin se legendaarinen kappale, jossa oli Good Vibrations? Joo, se on itse asiassa Terebox, se on sellainen strippi, niin mitä soitetaan, mutta sama ääni kyllä, joo. Eli se on niin kuin semmoinen kätevämpi systeemi. Joo, Teremin on, mä oon Pepe Deluxen keikolla soittanut Teremin yhdessä biisissä, niin sen virittäminen on siis todella hankalaa. Siinä ei saa myöskään olla ketään lähellä. 2 metrin säteellä. Sun pitää tsekata, ettei sulla ole niinku negatiiviset varaukset, koska tässä menee vire. Joo, tolta pohjalta. Hoho. Mutta mainitsit, että olisi kiva kuulla Beach Boysin God Only Knows. Joo. Ja olisit halunnut olla kärpäsenä katossa. Ja itse asiassa tänään, kun tulee Radio Helsingissä, mainit Rani Raitsikka ja Tokela, niin Rani Raitsikka kertoi, että hän aikoinaan sai Capitolista semmoisen friendiltä, joka oli siellä duunis, niin semmoisen, missä oli näitä studio-outtakeja, kaikkea sitä, mitä siellä höpistää ja siellä studiossa tehdään ja muut vastaava. Muistat semmoisen boksin vai oletko niin Brian Wilson fanaatikko? Mä en ole mihinkään niin fanaattisesti hurahtunut, että mä rupesin kuuntelemaan niinku studiolöpinä. Mutta siinä oli kuitenkin se idea, että siis Beach Boysin loistavimpiin kappaleisiin musiikit soitti Wrecking Crew, eli se ryhmä niitä loistavia soittajia, jotka veti ihan mitä tahansa. Oliko sinulle jo tietoista se, että kun sä aloit imitoimaan näitä, että jossain on tämmöisiä herroja ollut, jotka vetää ihan mitä vaan ja keksii, ja yksi nainenkin tietysti siellä mukana? Joo, mä näin kesällä Porijatsissa näin sen Brian Wilson -bändin, joka oli aivan mahtava. Ja mä en ole hirveän paljon tutkinut niin kuin musiikkia ja muusikoita, niin kuin, että mulla on ne tietyt asiat, mitä mä kuuntelen. Mä kuuntelen sisällistyttävän vähän musiikkia, koska mä aina sanon, että sen tekeminen on paljon mielenkiintoisempaa kuin sen kuunteleminen. Mutta tää biisi on sen takia mulle tärkeä, että tässä kappaleessa niin kuin unohtuu täysin analysointi, että kun mä kuuntelen tätä. Että mä vaan kuuntelen sitä mystiikkaa ja sitä niin kuin maailmaa, mikä on täysin käsittämätön. Että mä en rupea analysoimaan, että miten tämä on tehty, vaan mä vaan niin kuin, että haltioissani aina, kun mä kuulen tämän kappaleen. Ja sen takia olisi ollut hienoa joskus nähdä, kun tämä kappale on äänitetty. Niin, siinä olisi mennyt magiikka. Tai sitten ei. Ehkä. Palaamme ehkä kuitenkin takaisin sinne johonkin Capitol Recordsin, mikäköhän studio se oli, missä nämä nyt äijät huuruilivat tätä musiikkia, niin puhuit siitä visiosta. Niin, tuossa on toteutettu yhden ihmisen, voi sanoa niin kuin yhden ihmisen visio. Onko vaikea muusikkona välillä ymmärtää toisten ihmisten visioita? Ei oikeastaan. Mä tykkään olla studiossa nimenomaan toteuttamassa jonkun toisen visiota. Usein on sellaisessa bändissä, missä jokainen soittaja on myöskin tuottaja. Ja soittajan hienoudesta kertoo se, että ne myöskin osaa olla hiljaa. Mm. Voisitko tähän tehdä sellaisen niin kuin banaanin näköisen mäyräkoiran juoksemassa luun perässä? Lähtisikö sitten sieltä joku doing? Joo, kyllä. Ei nyt, mä en ole joutunut ihan tolta pohjalta, mutta on kyllä ystäväni avautunut, että mainosalalla on ollut joskus vähän tollaista meininkiä. Niin, olet myös tällä kanavalla kuultavien tunnisteiden taustalla siellä Maren ja Tuomon kanssa ollut soittelemassa. Et ollut ihan varma, että olinko minä siinä nyt sitten se kitaristi justiinsa, kun kuultiin tuossa tunnet. Joo, stiiliin varmaan soittanut. Mä en itse erota, missä niitä on. Mites siellä Amerikan valloitus meni Tuomo ja Markuksen kanssa? Se on nyt valloitettu. Selvä. Se oli vähän niin kuin Danny, että kerta ja laaki. Ja niin Kiinassa vai? Niin. Danny, joo. Mm.
Amerikan turne meni oikein hienosti. Siellä oli hieno meininki ja 4 ihmistä spontaanisti tuli pyytämään anteeksi heidän nykyistä presidenttiään. No nyt kun päästiin näihin noloihin asioihin, jotenkin nämä menee nämä nolot asiat, niin tuleeko mieleen mitään sellaista keikkaa, millä et olisi halunnut mennä? Ei tarvitse kertoa, kenen keikka se oli ja mitä, mutta että mitkä oli sellaiset asiat, että olet kyseenalaistanut omaa muusikkouttasi ja ainakin sitä, että soittaisit livenä? Mä en kyllä muista, että mulla olisi ollut sellaista. On tietenkin ollut jotain vähän erikoiskeikkoja, mutta kaikki menee ihan niin kuin omien toleranssien sisällä, mutta mä myöskin olen aika valikoiva. Mm. Eli sä teet jo etukäteen niin sanottua ennakkotuotantoa. Joo, ja sitten mullahan on noin tällaiset niin kuin henkiset rajoitteet monessa asiassa. Esimerkiksi en tee playbackia, niin se myöskin rajaa sitten kaikki tällaiset banaaleimmat keikat pois. Mm. Niin, tulipa tuossa katseltua sitä meininkiä ja mietittyä, että mikä on niin kuin nykyisen popmusiikin merkitys ja katselin tallenteita Ruisrock-nimisestä festivaalista, jonka minä muistan erilaisena. Silloin oli Stage pienempi ja vähemmän jengiä ja Bono kiipes katolle ja sanoi, että wow, this is like Woodstock. No ehkä. Viittasiko se mutasuuteen? ei, silloin aurinko paistu, mutta se oli kuitenkin 82, mutta nyt sitten tänä kesänä olet ollut todella kiireinen. Soitathan yhtyessä Scandinavian Music Group, joka ymmärrettävistä syistä on ollut vähän hiljaisemmalla nyt tämän kesän aikana, mutta olit Ultrabraan kanssa, et kuitenkaan siellä lavalla soittamassa. Joo, mä tein backlinea ja myöskin tulevilla Hartwall Areenan keikoilla tuun tekemään backlinea. Eli siis jouduin palaamaan eläkkeeltä backlineriksi, koska eihän niitä poikia voi yksin sinne päästä. Niin joo, ne haluavat vain leikkiä siellä lavalla jotain rocktähtiä. No ei nyt ihan niinkään. Ne on treenannut ihan pääpunaisena ja sen kyllä kuulee. Mm. Mitä se backlineri sitten tekee? Mä hoidan Saarikiven Tommin ja Joelin backlinerit, eli mä hoidan vahvistimet ja kitarat ja bassot. Ja aika helppo homma. Haluatko ne liian paljon jotain efektejä? Ei, ne on tolkun miehiä. Niillä on jotenkin, niillä on tämä keep it simple aika vahvasti. Että. Niin joo, mitä isompi bändi, niin sitä enemmän pitää keep it simple. Joo, ja Saarikiven Tomihan nyt silloin jopa vahvistin, että sehän jossain vaiheessa oli kuulemma Uben aikana sillä, että pitääkö mun kantaa tätä vahvaria, eikö mä voisi soittaa tuohon monitoriin. Siinä on ammattilainen. Mites itse, minkälainen, onko pedaali räkkisi pitkä kuin nälkävuosi? Nehän on vaihtunut vuosien saatossa, mutta kyllähän se jossain vaiheessa SMGs nimenomaan, niin mulla oli 10 kollia, kun mä lähdin keikalle. Että oli sellainen, ja siis mehän tehtiin aikoinaan enemmänkin biisejä justiin niin kuin bussissa, soiteltiin, laulettiin. Sitten jos mulla oli joku uusi instrumentti, mä otin sen bussiin mukaan. Virhe. Sitten se päätyi tietenkin sinne niin kuin settiin ja sit piti roudata sitä mukana. Ja muistan sen yhden keikan, että mä niin paljon mulla oli vaihtoja kitaroiden välillä, että en kerinyt edes jaffapulloa avaamaan keikalla, ottaakseni huikan. Ja sitten, nyt sitten ne hoitelit backlinerina ja tulet hoitelemaan backlinerina, joo, niin muistutat sitten nuorempia kollegoitasi, että let's keep it simple and stupid. Joo, tuolta pohjalta niin kuin hyvin yksinkertaista se pitää mun mielestä olla, ettei mitään liiallista kikkailua sen homman kanssa, että. Ja siinä on kumminkin mukavaa, että tekee sitä kavereiden kanssa, että, jotka soittaa massiivisia keikkoja. Niin ja sitten kun ihmetellään tätä näin, että festivaalit ovat olleet valtava menestys nyt tässä viimeisenä vuosina. Et, niin siinä varmaan osansa asialla on se, että muusikot ja kaikki tuotantopuoli niin kuin osaa hommansa. Kyllä mun mielestä ylipäätänsä siis aina ihan käsittämätöntä, kuinka paljon Suomessa on loistavaa niin kuin osaamista. Siis täällä on ihan törkeän hyviä muusikoita. Ja myöskin tekniikka
miksaajat, roudarit. Et osahan asuu Jenkeissä ja tekee vaikka mitä keikkoja siellä. Ja on hyvin haluttua. Ja kyse on aina, kun suomalainen on puikossa, niin kyllä se vaan homma onnistuu. Niin, luin kerran siellä ison konsertin äänentoisto siellä PA-miksauskopissa oli lappu, jossa sanottiin, että sitä saa, mitä ei tilaa. En tiedä, oliko tämä huumoria vai ei. Onko muusikoilla ja roudareilla erilainen huumori? Ei, kyllä se on aika samanlaista kyllä. Mutta Mustarastas lauloi O La La. Tämä on Scandinavian Music Group. Mikka Paatelainen soittaa tässä. Mitä? Tässä mä soitan kitaraa. Tuossa siellä on sellainen Stephen Stills-tyylinen haahuileva kitara ja sitten kitarasoolo, niin ne on mun käsiala. Ja tämä on tyypilliseen SMG-tyyliin soitettu niin kuin aika kerralla. Hmm. Miten muuten erehdyit yhtyeeseen? Vai voiko sanoa erehdyit? Sä et kuitenkaan hae yhtyeisiin. No pojat pyys. Mä olin jollain keikalla niin kuin fiittaamassa. Ja se on nyt, mä oon ollut soittanut 10 vuotta siinä ja se on ihan parasta. Koska se on vaan niin mukavaa. Siinä keskitytään musiikkiin. Vaikka siellä linnut lauloivatkin Mustarastas, niin kuitenkin jätkätkin pääsi jytäämään. Me jytättiin. Ai, Miikka Paatelainen. Mä voin kuvitella, kun letku on ollut siellä rummuissa, että voiko soittaa niin kuin kovempaan ääneen? Letku oli liekeissä. Ai. No niin. Muusikko-meiningit on kuitenkin semmoisia, että mainitsit, että tuossa oli nyt aika vaikeita aikoja tässä muusikolla, että ei oikein ollut meinannut löytyy keikkaa ja muuta vastaavaa. Mistä se nyt johtui tämä tilanne? Se on vaan tämä digitalisaatio ja kun mistään ei mennä tulla rahaa, tekijänoikeuskorvaukset niin kuin laskenut huomattavasti, niin se vaan jossain vaiheessa oli aika vaikeaa suoraan sanoen. Mm. Että kaikki nämä muutokset on osunut ehkä isoiten tällaiseen niin kuin tavalliseen duunariin. Niin. Sitten on tietyllä tavalla semmoiset omat tuotantoryhmät, jotka sitten tekevät nämä isot keikat, vai? No ei, mutta se on sietämättä että mun mielestä, että nykyään oletetaan, että muusikon pitäisi olla tällainen niin kuin joka paikan höylä, joka mainostaa itseään Facebookissa, joka paikassa on tällainen 360-tyyppi. Ja sitten myöskin tällainen asenne jossain vaiheessa oli, että miksei sitten muusikko tee sellaista musiikkia, jota jengi kuuntelee. Ihan sama kuin sä sanot kuvataiteilijalle, tee jotain esittävää, että jengi tykkää sellaisesta. Mm. Tästä oli ihan mielenkiintoista jutella Pyhimyksen kanssa eilen juuri siitä, että mikä hänen mottonsa on tehdä, tuottaa ikään kuin artisteja, että tehdään levyjä, tehdään niin kuin, ennen tehdään niin kuin matskua, että mikä on hyvää ja sitten jos se on tarpeeksi hyvää, niin sitten se myy. Ei siltä pohjalta, että aletaan tekemään niin kuin, että no niin, nyt kaikki tekee tätä, mekin tehdään tätä. Ja sitten surullisin tähän on tietysti, kun keisarilla on uudet vaatteet tai vanha koira oppii muka jonkun tempun. Joo, mutta siis se voi sanoa, että koko ajan ollaan menossa niin kuin parempaa ja valoa kohti. Hmm. Ihan selkeästi, että asiat kumminkin paranee koko ajan. Ja hirveästi hyviä artisteja on tulossa. Muistatko ekan keikan, josta sait palkkion? En, mutta se on ollut jotain, hetken mä soitin progee, yhtä punkkeikkaa mulle ei ollut. Sitten mä soitin progee, niistä ei tullut rahaa tietenkään, koska se oli progee. Mistäköhän olisi tullut? Se on varmaan joku pienet miehet keikka, josta on tullut, niin kuin, tullut jotain satasia. Niin, että saaks tästä rahaa? No silloin, kun mä menin soittamaan siihen Lönholmin levylle Kaartamon pyynnöstä, niin silloinhan mä olin ihan siis pöyristynyt, että mä tajusin yhtäkkiä siellä studiossa, että mä saan rahaa tästä. Mitä menit ja mihin törsäsit ne rahat? Varmaan johonkin kitaraan tai laitteeseen tyypilliseen tapaan, soundi hulluna, niin ei siinä paljon ollut vaihtoehtoja. Niin, oletko sinä huolissasi, miten tämän taiteen ja musiikin arvo on nykymaailmassa? No en kyllä. Että kyllä mulla on kumminkin sellainen usko siihen, että
mitä nyt tuossa SM-keski on tuo nuori sukupolvi tullut soittamaan bändiin, niin siellä on niin hienoja tyyppejä, että mä en ole kyllä hetkeäkään huolissani, että kyllä nuo nuorisolaiset tulee hoitamaan homma himaa. Nuorissa on voimaa. Tämä on Radio Helsinki. Radio Helsingin studiossa Miikka Paatelainen ja mies erinäköisten kielisoittimien takaa. Mutta sain hänelle esitettyä kysymyksen, johon hän on nyt hieman ymmyrkäisenä. Tämä taitaa olla kaikista pahinta, mitä vaan mihin joudut vastaamaan, että ketkä olisivat All Stars-yhtyessäsi soittamassa? Kuka tahansa, saat valita. Saaks olla kuolleita? Joo, ihan mitä vaan. Ne tulee hologrammina ja ihan oikein kuuloisina. Okei. Mä halusin siihen kaksi rumpalia. Okei. Mä halusin siihen Mitch Mitchellin toiseksi rumpaliksi. Mm-hmm. Kerro, minkälainen? Se oli vähän semmoinen kuin puoli jatsmies. Joo, niin kuin aika moni 60-luvun huippurumpali, rockrumpali, niillä oli jatspohjainen kuin Ginger Bakerilla ja Bonhamilla. Hmm. Ja toiseksi rumpaliksi Juho Viljanen, oho, joka on todella kova rumpali. Mutta ei kerrota sitä sillä voi nostaa hattu. Hmm. Ja sitten, kerro, missä Juho on viimeksi soittanut, tai sellainen, että miten päädyit häneen, vai onko hän vain sillä lailla, että tämä on synergiaa? Mul pitää soittaa, että pitää niinku tuntua, niinku, mä en ajattele soittajia aivoilla. Hmm. Ne pitää jollain muulla ruumin osalla niinku päästä siihen tulokseen, että tämä vaan kolisee. Ja Juhon kanssa mä soitan tuossa Tuomo ja Markus -yhtyessä. Ja nythän Juho soittaa myöskin tuossa Jonnan Tervomaa uudessa bändissä. Mm. Siinä on vain joku, joka iskee. Että mulla on aina ollut niinku suunnaton onni soittaa hyvien rumpaleiden kanssa, joka on vaikuttanut omaan soittoon tosi paljon. Niinku Keimo Hirvosen kanssa ja Haaviston ja Heikki Tikan kanssa. Ja tuohon bändiin sitten basistiksi, no se on tietenkin Eeva Koivusalo. Hyväksytään. Jos haluat, miksi niin kuin valita muu kuin paras? Niin. Hänellä on kyllä maaginen touch. On. Ja sitten siinä olisi John Lord soittamassa. Okei. Voitte vetää sitä Finlandian lopuksi. Ja me soitettaisiin tosi lujaa. Okei. Eli siis se olisi semmoista niin kuin vähän 70-luvun alun jytää. Joo, mä oon kova Deep Purple-dikkari, niin ehkä tästä se johtuu, että noilla mentäs. Sähköistä bluesia. Olet jo toinen kitaristi, joka tässä on ollut vannonut Ritchie Blackmoren nimen. Tai en mä tiedä, kuinka paljon se Ritchie Blackmoren nimen, mutta Deep Purplehan oli megasoundi, siis bändi. Bändi, jossa oli niin kuin osaset kohdalla. Että todellakin. Kaikki voivat olla Ritchie Blackmoren sukkahousuista ja keskiaikaisesta bardimeiningeistä ihan mitä tahansa mieltä, mutta sitten kun rokattiin, niin silloin hän rokattiin. Ritchiellä on visio. Kyllä, ihan varmasti. Mutta siinä bändissähän on siis ehdottomasti mun lempirumpali, minkä olisi voinut myöskin valita tuohon, eli sitten I Am Pace. Mm. Kyllä, jokainen voi mennä kuuntelemaan Deep Purplein Fireballi. Se on mieletön, tai Burn. No niin. Ja on niitä jokunen muukin. On. Mutta nyt menemme kuitenkin erikoismiesten erikoismiehen. Hän on nimeltään James Spektrum. Kyllä. Ja yhtyö on Pepe Deluxe. Ja 1999 tuli Pepe Deluxe ensimmäinen levy ja sen jälkeen tulee kolme muuta. Eli pitkäaikainen projekti ja nämä projektien pitkä aika johtuu siitä, että mies kyllä kokeilee kaikenlaisia soittimia jostain tippukiviluolan uruista johonkin, oliko se Mississippioilla olevaan tuommoiseen siipiratas- vai höyry laivan urkuihin tai jotain tämmöisiä näin. Kaikkea, mikä on mahdollista. Niin. Itse mä oon soittanut levyllä. No tietenkin tämä ihan perus, että soittaa vibrafonia niin kuin sellonjousella, se on nyt ihan perus. Myöskin mä oon soittanut nippusiteillä tällaista glockenspieliä. Mm-hmm. Ja sitten tällä seuraavalla raidalla, mitä me kuunnellaan, mä soitan sellaista venäläistä, tai siis neuvostoliittolaista multiefektiä nimeltä Esko. Mm-hmm. Ja se ihmismäinen ääni siinä Kertsissä, se on Esko. Ja sitten tämän biisin lopussa saan päästää
lukuisia Hendrixiaanisia ääniä, niin kuin Hendrix käytti sellaista efektiä kuin univibe, niin tässä muistaakseni 3 erilaista univibeä ja Leslie Kappi. Että Panty vai One Louder, tai 2, tai 3. niin joo. Mutta siis, sä et sitten viittinyt vielä moduloida niihin jotain vähän lisää. Ei tarvinnut, että Jari pitää siitä huolen, että mä vaan soitan onneksi. Että, Jarihan on siis, eli James Brechtrum on epähöröinen ihminen, mitä mä tiedän, ja suoranainen nero. Hän on mies, joka kanssa, kun tapaamme, niin yleensä sanoo, no mitäs kuuluu, että tässä on vähän, joo, että moi, ja on vähän kiirettä ja tuntia myöhemmin. Olisi muuten vielä yksi asia, ja sit sä mietit, että onko maailma todellakin näin paljon asioita, joita en tiennyt? Joo, kyllä se on sellaista niin kuin pioneerihenkistä niin kuin löytöretkeilyä niin kuin jatkuvasti, mikä on, että menneiden aikojen tällaista niin kuin arkeologiaan, soundista arkeologiaan, mutta myöskin tulevaisuuteen katsomista. Niin, mainitsit, että olet jo 1,5 vuotta sitten tehnyt jo seuraavalle Pepe Deluxe-levylle. Kitararaitoja, joo kyllä, sitä ei ollut niin kauan. Sekin oli hauskaa. Ja tulet varmaan yllättymään, että mitä niistä tuli sitten. Toivottavasti, tai siis ihan takuu varmasti tulee yllättymään. Ja se siinä onkin parasta, että Spektrumin on sellainen niin kuin näkemys kokonaisuudesta. Ihan omalaisensa. Että se. Missäs Miikka Paatelainen on seuraava keikka? Seuraava keikka on huomenna Sellosalissa Janne Haaviston The Shubi Brothersien kanssa. Ja siinähän nyt on sitten pitkän linjan ystävyykset kohtaavat. No on kyllä, se on ihan dream team. Ja siinä bändissä on todella niin kuin parametri kohdallaan. Ja se, että yleensä kun tavataan, niin kun laitetaan kamaa kasaan treeneissä tai soundcheckissa, niin ensimmäinen kysymys on se, että koska syödään. Hyvä. Ja sitten vielä me ollaan Cool Chicksin kanssa perjantaina live-läpissä. Kyllä, soita Cool Chicksia sitten tässä vielä. Pepe Deluxea tähän lopuksi. Minä kiitän Miikka Paatelaista Miss Wilhelmina and Her Hat. Ja levyhän oli nimeltään Spare Time Machine. Unohdin sen. Kiitos Miikka. Kiitos.